uudestaan, ei ole toista. Niin ihanaa ja suurenmoista kuin Jumala. Maailman kansat vapisevat meidän Jumalamme suruden edessä. Mutta kun minä tulen sinun kasvojesi eteen, tunnen rakkauden, se sinusta virtaa. Jumala, oh, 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 oh. Läsnäolossasi, Herra, tahdon aina asua ja nauttia armostas ja sun rakkaudestas ei ole toista. Joo, Jeesus. Sä näet, että mä oon tässä. Avaa sun sanas mulle. No, kai se on tääkin tehtävä itse. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi Abrahamille Iisakin, Iisakille Jaakobin, Jaakobille Juudan, Juudalle Peresin, Peresille Serahim, se oli kyllä se veli, Ramille Aminadabin, Aminadabille Nahsonin, Nahsonille Salman, Salmalle Boaksen, Boasille Oobedin, Ruutille, joka oli sen äiti, Oobedille Iisain. Tunnen rakkauden, se sinusta virtaa. Jumala, se sinusta virtaa. Mattanille Jaakobin, Jaakobille Joosefin, joka oli Marian mies, ja Marialle antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka hänen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan saisi iankaikkisen elämän. Kyllä. Se on päivän eväät ja siitä se lähtee. Eteen tunnen rakkauden, meidän Jumalamme suruden edessä. Mutta kun minä tulen sinun kasvojesi eteen, tunnen rakkauden, se sinusta virtaa. Jumala. Meikä ajattelin, kun sit lähti, sit meikä kling, sit lähti. Sit. Liikkuminen on hienoa, niin kuin Granlundkin katsotaan tämän nuoren taiturin. Näittekö minkä maalin kaveri iskee? Näittekö minkä maalin kaveri iskee? Ottaa mailalla paansa kiekon ja venäläispelaajat katsovat kentällä, että herra jestas, mitä siellä tapahtuu? Jaahan just joo, ja sit Tapsan kanssa toimistolle.